Morjesta vaan ja tervetuloa taas vähän videosäkkiin. Meillähän on tänään aiheena vetenalaiset hirviöt, eli hirviöt syvyydestä. Mähän on käynyt nyt tässä alienit avaruudessa ja alienit maan päällä läpitte. Ja nyt varmaan monella alkaa tulee vähän hirviö niin kuin silmistä ja korvista ja muistakin kehon onteloista jo ulos. Mutta onneksi joulu on tulossa, joten joulukuussa pääsemme sitten jouluohjelmistoon. Eli kaikkihan muistaa, että itsenäisyyspäivänä niille junnuille, jotka vaan miettivät, että mikä se itsenäisyyspäivä onkaan. No se on 6.12.2019 ja silloin on yleensä linnan juhlat, mutta tänne tulee se kaksi presidenttiä elokuvapiireistä, Rauli Ylitalo ja Karo von Rutenhelm. Aiotaan sitten puhua vähän sitten 2010-luvun parhaista filmeistä. Se on siis joulun ohjelmisto 1, ja sitten mä ajattelin seuraavana viikonloppuna puhua. Eli siis joo, silloin kun on live-lähetys, niin lauantaina ei ole lähetystä, se, tietäkää se. Ja sitten mä ajattelin sen jälkeen puhua vähän noista epätavallisista joulufilmistä. Älkää huolehtiko, minä en aio puhua Die Hardista enkä Lethal Weaponista, koska nehän on aina semmoinen, että mehän tiedä, että se on kyllä joulufilmi. Ei. Mä otan vähän vielä epätavallisempaa jouluelokuvaa sitten. Se kannattaa katsoa. Ja sitten vielä viikkoa ennen joulua ajattelin puhua elokuvista, jotka voisivat myös olla jouluelokuvia. Eli mitä helvettiä se tarkoittaa? No en mä tiedä, mutta hei, kyllä mä keksin jotain niin kuin siis akeli viekö. Hei, kattokaa! Ui, mulla on uusi studio perhana! Uusi studio, uudet kujeet. Sinne mä hommasin tonne taustalle ton uutuudet hyllyt. Pitää siihen vielä Videospace-kyltti pistää tohon, Videospace-tarrat siis tohon uutuudet tilalle. Ja sitten siellä on Frankenstein hyökkää juliste. Ja tässä mä pistin vähän vitriinin näitä hirviötä syvyydestä tällä esille ja näin poispäin. Ja siellä tulee DVD. Tää on vähän vielä kesken, mutta niinku kuitenkin ymmärrätte pointin, että niinku nyt sinne on haluttu saada filmiä taustalle. Että niinku on sitten aina jotain vähän tsiikattava. Ja nää on tosiaan, niinku, mulla olisi idea, että mä vaihtelisin niitä aina niinku per jakso vähän. Se ei välttämättä kaikkea, mutta niinku suurta osaa siinä sitten. Että siitä tulee hauskaa kyllä sitten, että sieltä voi bongata kaikkea siistiä. Semmoset alkupuheet sitten, eli säännöt ovat seuraavat. Eli mä en ota niinku semmosia niin sanotusti Creature from Black Lagoon -filmejä tähän, että niinku ne on mun mielestä oma kategoriassa. Mä pyrin tähän ottaa semmosia vedenalaisia hirviöitä, missä niinku on keskiössä joku tukikohta, tai sitten se on jotenkin liittyy vähän niinku alieniin, mutta siis varsinaisesti tämmöset niinku justiin Creature from Black Lagoon tai Jaws-viritelmät, niin niitä mä en oo ottanut, eli siis tuolla taustalla esimerkiksi näkyy syvyyksien tappaja, joka on selvästi niin kuin Jaws, ja sitten on syvyyksien tappajat, joka sitten taas niin kuin siellä vedenalaiset natsit saapuvat sieltä, ja sitten on orka syvyyksien, syvyyksien kostaja oli siinä. Eli noi on niin kuin, siis orka on taas sitten vähän niin kuin semmoinen tappajahai-tyylinen filmi, että sekään ei oikein niin kuin ole sitten tähän kategoriaan sopiva, joten mä menyn näillä. Eli muistakaa, joko vähän alien-tyylinen tai tukikohta on niinku keskeisessä roolissa. Ja aloitetaanpa ihan ensimmäisenä Abyssillä. Eli tämähän on ehkä niinku klassisen näistä tämmöistä vetenalaisista monstereista. Eli James Cameronin vuonna 1989 julkaistu leffa Syvyys. Mulla on tässä DVD ja suomalainen VHS. Oli muuten yllättävän hankala löytää tätä VHS kyllä, että sitä oli mun yllättävän kauan oli hakusessa. Vaikka niinku luulisi, että tää on kohtalaisen yleinen, mutta niinku kyllä, sitä joutui etsimään. Mutta siinä se nyt on sitten, ja hieno sinikantinen VHS Showtimeilta. Ja tää oli se teatteriversio, eli pituus on 2 tuntia 15 minuuttia. Eli tästä tää on niinku leikattu, tästä puuttuu verrattuna Special Editioniin, missä sitten taas on tää, siinä on juonena se, että voi, perhana. Verrattuna Special Editioniin, niin tässä on se kokonaan poistettu tässä teatteriversiossa se niinku se ydinsodan uhka, mikä on tässä niinku, mikä oli ehkä vähän vanhentunut siihen aikaan 89, kun tää tuli. Oliko silloin toi
Neuvostoliitto ei ollut ihan vielä hajunnut, mutta Berliinin muuri taisi olla sortunut, että kylmä sota alkoi olemaan vähän niin kuin takanapäin, niin ilmeisesti se on sen takia, että niin kuin on saatu filmiä lyhyemmäksi, mutta niin kuin myös sen takia lyhennetty, että niin kuin se ei ollut enää ajankohtaista. Ja muutakin kohtauksia tästä on puhuttu, mutta varsinkin se isoin ero on siinä lopussa, kun se UFO nousee sieltä ja mitä kaikkea siinä nyt tapahtuukaan, mutta ehdottomasti mä kyllä suosittelisin tästä Abyssistä tätä Special Editionia, koska mun mielestä se nostaa se ydinsodan uhka ja se, kun ne ufot uhkaa niin kun, tiedätkö, suurkaupunkia niillä aalloilla, niin mun mielestä se niin kun nostaa nimenomaan tätä niin kun elokuvan skaalaa niin kun paljon korkeammalle ja tekee sitä ehkä jännittävämmän kyllä. Ja se, niin kun, että siinä niin kun näytetään vähän mitä ulkomaailmassa on, niin se luo siihen niin kun enemmän sellaista, luo moniulotteisuutta tähän filmiin. Täytyy muuten sanoa, että tämä Abyss kyllä niin kuin ilman muuta kaipaisi sitä niin kuin 4K UHD-käsittelyä, koska tämä on ihan sikapaska tämä DVD. Tämä on varmaan laserdiskiltä vedetty tämä masteri, eli siis tämä on ei-anamorfinen, tunkkainen widescreen-kuva. Siis huikea parannus kuitenkin VHS, mikä on täyskuva. Mutta niin kuin siis tämä James Cameronin kyllä niin kuin tämä mahtava vedenalainen scope-kuvaus kyllä niin kuin täytyy nähdä ehdottomasti widescreen-kuvalla. Mutta niin kuin se, että paremmalla kuvalla ja Full HD-kuvalla tämä olisi kyllä suuri kyllä toive. Ja onhan toi James Cameron on paljon puhunut, että kyllä kohta tulee Abyssistä tulee toi Blu-ray 4K-versio, mutta ei ole vielä näkynyt, että tees nyt te paskat satana avatarit niin kuin alta pois ja niin kuin alat tekemään näistä Abyssista ja Truulaisista Special Editionit, kuulee oikeasti niin kuin James, me halutaan Abyssi eikä mitään avataria. Koska tämä elokuva ansaitteisi, että ne on nähnyt tosi paljon vaivaa, tämä on oikeasti kuvattu jossain, mikä se oli, joku ydinvoimala tai jonkun ison laitoksen niin kuin siellä jossain vesialtaassa tai jossain semmoisessa, ja ne oli viettänyt siellä kuukausitolkulla aikaa. Tämä on ollut todella vaikea kuvata tämä leffa. Ja tämä on hyvä leffa. Oikein hyvä leffa, että niinku ihan varmasti paras, mikä tässä bussista nyt löytyy kyllä, että on tämä Abyssi. Että niinku, mutta ehkä vähän, jopa ehkä vähän tunnettu, että niinku varmaan monet niinku Avatar tai Titanic, Terminator 2-fanit ei välttämättä tiedä tätä, mutta niin kun, kyllä tämmöinen filmi on olemassa ja se kannattaa katsoa. Mutta ehdottomasti tästä kaivataan kyllä se Blu-ray-versio. Perkeilee, miksei sitä soona? Juu, niin, sootona. Mutta koska Abyss ei edes ollut mikään kauhea hitti, mutta niin kun toiset tuottajat luuli, että siitä tulee hirveä hitti, niin ne alkoi apinoimaan sitä ennen kuin se ehti edes ilmestyä. Ja vuonna 1989 ilmestyi myös Syvyyksien peto, Sean S. Cunninghamin filmi Deep Star 6. Anteeksi, tämä on tullut jopa ennen Abyssia, vuonna 1988. Nämä ehti jopa niin kuin Abyssia ennen. Mutta siis mun ymmärtääkseni tämä on nimenomaan tehty Abyssia apinoimaan, koska se oli pitkään tiedossa, että Cameron kuvaa tällaista leffaa, mutta se ilmeisesti myöhästyi. Ja nämä halpistekijät. No ei tämä nyt niin halpis ole. Tämä on sentään Mario Kassari ja Andrei Vainan tuottama. Eli samat tyypit, mitkä on tehnyt ton Terminator 2 tai tuottanut. Ja tämä on Galen Hurdin tuottama, tämä James Cameronin filmi. Mutta anyways, nämä Mario Kassari, nämä halusi sitten heti rahastaa tuolla Abyssillä. Mikä ei sitten ollut niin iso hitti, mutta niinku, ei ollut kyllä varmaan tämä Syvyyksien petokaa. Eli tässä on niinku ideana, että on merenpohjassa on semmoinen laivastotukikohta ja siellä oli jotain ydinaseita, taisi olla, mä lunttasin vähän tosta. Ne menee viemään sinne jotain ydinaseita ja sitten sinne meren alla siellä sitten hyökkää joku monsteri sitten tämän basin kimppuun. Ja siellä näette sitten takakannessa, siellä on tämmöinen iso monsterikäsi on sitten heti naista kuristamassa ja näin poispäin. Ja oikeastaan filmin niin kuin mielenkiintoisen kohtaus on ikuistettu tähän kanteen, koska siinä oli tommonen sukelluskelloäijä ja se oli purtu kahtia.
Tää on itse asiassa, tää on aika tylsä leffa, ihan oikeesti. Siis tästä on tosi kauan, kun mä oon kattonut, mulla olisi ehkä pitänyt katsoa se ennen tätä, mutta niin kuin mä oon sen kaksi kertaa nähnyt, ja kummallakin kerralla on ollut siltä, oho, ja vittu, tää on kyllä, tää on niin vittu boring, että niin kuin että niin kuin kauan tää kestää, ja näin poispäin. Tai siinä lopussa vasta alkaa tapahtua, ja tässä oli ihan hieno monsteri, mutta ongelma on se, että se näkyy niin kuin lopussa kunnolla, ja sitä piilotellaan niin kuin tosi kauan siellä, niin kuin alien tyyliin kyllä, mutta niin kuin, jos se filmi nyt ei vaan ole mielenkiintoinen, niin se ei vaan ole. Mä en sen tarkempaa osaa sanoa, mutta näin muistikuvista päätellen, niin se ei ollut kovinkaan tylsä. Siis oli kovin tylsä. Sitten meillä on Juan Piguer Simonin elokuva The Rift vuodelta 1989 kanssa. Ja se oli nimenomaan tehty apinoimaan Abyssiä. Miksi mä pidän ne syvyyksien petoa? En ole vielä ihan täysin seniili, vaan niin kuin sen takia, että siis mulla on se leffa, mutta mä unohdin ottaa sen. Mä vein sen tonne töihin, mä kaappasin sen siellä uudestaan, koska se oli vähän huono. Mä katsoin sen eilen, mä huomasin, että se kuva oli vähän paskasti kaapattu. Se oli huonolla, se oli suttunen kuva. Mä ajattelin, että mä saan sen nykyisellä näillä Super VHS-videolla, saan paljon paremmaksi kaapattua, mutta niin kuin mä olin ihan varma, että kun mä otan sen, se on tossa pöydällä, mutta ihan varma, kun mä lähden, mä unohdan sen. Ja niin tapahtui. Tänään mä unohdin sen. Voi vittu, siellä se on siellä mun pöydällä. Kyllä te tiedätte sen tunteen, että kun sä ajattelet, että tää kuitenkin tapahtuu näin, ja sit se kuitenkin tapahtuu, niin vaikka sä mitä teet, niin kuin näin tapahtuu. Mutta anyway, tässä te kuitenkin näette sen kuvan, kansikuvan, eli Finkinon julkaisu. Rift, uhkasyvyyksiä, vai mikä se oli, tappajasyvyyksistä? Mä oon mennyt ihan sekaisin näistä syvyysfilmeistä, koska tuolla on syvyyksien tappajat, uhkasyvyyksistä, hirviösyvyydestä tulee tossa ja kaikkea tämmöstä, mutta niin kuin joku syvyyksen johon, vai oliko se vaan The Rift? Mutta anyway, se on Juan Piguer Simonin ohjaama, eli onko se joku tämmönen meksikolainen ohjaaja tai jotain espanjalainen, mutta paremminhan tämä mies tunnetaan semmoista huipputeoksesta kuin Pieces. Jos te ette nähnyt Piecesiä, niin katsokaa ehdottomasti ihmeessä, koska siinä on se on huippufilmi. Siinä on tämmönen palapelimurhaaja, mikä palottelee kampuksella nuoria vetävän näköisiä naisia moottorisahalla, koska se rakentaa semmoista palapeliä näistä naisten palasista. Kuulostaako tervehenkiseltä? No sitä se todellakin on, ja varsinkin tällainen woke-kulttuurin aikaan tämä kuulostaa varmaan vielä tervehenkisemmältä. Mutta juu, eihän mä tänne ole kyllä mitään tullut poliittista sanomaa sen kummemmin, tähän selittää vaan hyvistä vilmeistä. Mutta joo, jos palataan vielä syvyyksien petoon, niin valitettavasti sen, ei syvyyksien petoon, vaan The Rifti, niin siitä mä olin puhumassa, pistetään sitä hämäämästä pois, että mä alan puhua yhtäkkiä uudestaan syvyyksien perosta. The Rift, se on semmoinen sukellusvene, mikä lähtee ettiin haaksirikkoutunutta sukellusvenettä meren pohjasta, sinne tulee tämä sukellusvene suunnittelija tulee mukaan, ja sitten siinä on näitä militäriäjiä ja kaikki vittuilee sen, että vittu sun takia ne on kuollut ne meidän kaverit. No ne löytää sen sukellusveneen, mutta ne löytää myös, että siellä meren pohjassa on semmoinen, tiedätkö, laivasto, joku salainen tukikohta siellä jossain onkalossa tai jossain, mä en tiedä miten se olisi. Miten se olisi niin kuin fyysisesti mahdollista tämmöinen, mutta anyway, siellä on semmoinen onkelo, missä on tehty testejä kaikilla lailla jollain geneettisillä hommilla, ja siellä on sitten tämmöisiä hienoja monstereita, semmoisia matomonstereita, ja sitten alkaa tapahtua. Sitten kun tämä filmi alkaa, siis lähtee käyntiin, ollaan päästy henkilökemiä ja näin läpi, ja sitten kun päästään niihin monstereihin, niin tässä on oikeasti hyvä niin kuin meininki ihan loppuun asti. Loppuun asti saakka, niin on kovaa meininkiä. Tässä on verta ja siinä ammuskellaan ja monsterit räjähtää verisesti ja ihmiset räjähtää verisesti ja kaikkea siistiä. Ja sitten kun ne monsterit puree, niin sitten niistä niin kasvaa semmoista, niin kuin semmoista levää ja sitten tulee kaikkea hienoja tämmöisiä practical-efektejä. Niin, ja tässä on myös niin kuin R. Lee Ermey, eli paremmin tunnettu tässä Full Metal Jacketin kouluttajamiehenä. Onhan sekin hieno nähdä, että sekin pääsee ihan oikeasti, niin kuin kick ass, tiedätkö, sillä on ase ja ammuskelee monstereita veden alla, niin sekin on hieno nähdä tämä mies tosi toimissa. Harmi vaan, että se ei puhu niin kuin yhtä rumia kuin Full Metal Jacketissa, koska muuten, jos näin olisi, niin sitä olisi ihan täydellinen filmi.
Sitten siinä oli tää tumma kaveri, mistä mä tykkäsin kanssa tosi paljon. Se on joka kohta, se on, oh shit, oh man, oh shit, oh shit. Se on niinku just niinku niin tyypillinen musta kundi kyllä, että niinku. Se niinku hyvä, kun se kuolee, niin se on viimeiset sanat, se oh shit. Monsteri ottaa sen niinku, tiedätkö, kouralla ja vetää sen suuhun, niin oh shit. Joo, se on kova jätkä. Hei, mä ehdottomasti suosittelen kyllä The Rift uhkasyvyyksistä. Siitä löytyy Kino Lorberin Blu-ray USA:ssa julkaistu. Jos teille aluekoodit Blu-ray-levyssä ei ole ongelma, niin se on hyvä hankinta. Mutta tää saattaa kyllä, tää VHS, mikä tässä on, niin saattaa olla vähän kiven alla. Siis mun mielestä Euroopassa sitä ei ole julkaissut. Tän voi olla, että ehkä on DVD:llä jossain julkaistu, mutta niin kun ei ainakaan suomenkielisillä teksteillä, että te, joille tekstitys on välttämätöntä, niin siis valitettavasti tämä suomalainen VHS, mikä muuten on yllättävästi kyllä niin kuin leikkaamaton kyllä. Ainakaan, siis en mä ainakaan huomannut, että olisi mitään leikattu, vaikka se on aika goreinen ja splatteria täynnä, niin, niin se oli mukava huomata kyllä. Kyllä, iso suositus The Riftille kyllä täältä tulee. Ja samana vuonna, Abyss-vuonna, ilmestyi myös Italiasta Herkku Pallero nimeltä Hyrviö syvyydestä. Eli tästä mä otin ohjelmaan nimen, koska tää on niin jeesy kyllä, niinku Hyrviö syvyydestä. Check it out. Niinku tommonen, tässä on hauska idea. Tää on sanotaan ensin tästä kasetista. Eli siis Finkino Imperial Entertainment julkaissut. Siis oikeastaan aika harvinainen, hyvin harvoin on nähnyt tätä myynnissä, ja niin, jotka tätä on etsinyt, niin tulevat huomaamaan, että tämä on vaikea löytää kyllä. En mä nyt väitä, että nämä mitään megaharvinaisuuksia on, mutta siis sitä sillä lailla, että niin kun, jos sä nyt etsimällä alat etsiä, niin voi olla kyllä vaikea pala löytää. Niin tässä on, tämä on siis Anthony M. Dawsonin, eli italialainen monitoimies, sen ohjaama elokuva, ilmeisesti kuvattu varmaan Filippiineillä. Näistä on aina hauska pongata samoja kuvauspaikkoja kuin esimerkiksi Robovaarissa. On paljon samoja kuvauspaikkoja, on Strike Commando kuvattu ja Robovaaria. Olin huomaavinani myös Sloanesta tutun luolan kyllä, että niin, oh god, mulla on kyllä ihan liikaa aikaa kyllä elämässä, että mä pystyn niin kuin huomaamaan tämmöisiä asioita. Mutta niin kuin joo, siis Filippiineillä varmaan on kuvattu. Ja tässä on juonena semmoinen, että semmoinen ilkeä korporaatio, niin ne hautaa ydinjätteitä tulivuoreen, siis aktiiviseen tulivuoreen. Ne kaataa niitä sillä, tai ne heittää sillä lailla, niin kuin sanotellaan ajoneuvolla, heittelee niitä tynnyreitä sinne niin kuin laavaan. Mä en tajua mitenkään, miten tää olisi järkevää toimintaa, koska niin kuin se laava valuu, se sulattaa sen ja sitten sulla on radioaktiivista laavaa. Ihan niin kuin se laava jotenkin polttaisi sen radioaktiivisen pois. Miten jos se tulivuori räjähtää? Miten jos se purkautuu? Sulla on hirveä katastrofi sen jälkeen. Niin kuin, siis sulla on joka paikassa niin kuin radioaktiivista tuhkaa ja laavaa. Niin kuin, siis herra jestä, niin kuin, tämä on erittäin uhkarohkea temppu, mitä tämä, mikä se olisi, E-Tech vai mikä tämä firman nimi on. No anyway, Charles Napier, joka tunnetaan paremmin Murdochina, tuosta Rambo 2:sta näyttelee tosiaan. Näyttelee sitten tätä pahisäijää ja sitten tää muija ja nämä lehtimiehet yrittää saada todisteita tästä. Mutta kuinka ollakaan, about noin tunnin kohdalla, monsteri saapuu. Se on tämmönen, jotenkin tämmönen puoliksi robotti. Se on alien, se on ilmeisesti tullut avaruudesta. Mä ihan täysin en ymmärtänyt, että oliko se oli ilmeisesti tullut syömään tätä radioaktiivista jätettä tai jotain. No anyway, alien on saapunut myös, se on myös kiinnostunut tästä radioaktiivisuusjätedumpista. Ja sinnehän se tulee sitten ja levittämään kauhua ja kuolemaa tänne meidän sankareiden keskuuteen. Itse asiassa italialaisen filmiksi se on kohtalaisen kunnianhimoisesti tehty tämä alien. Se on semmoinen niinku 20 metriä korkea, no eihän se nyt siis, niin kuin, siis tiedätkö, ei se yhtään elävän näköinen ole, mutta niin kuin, mun täytyy nostaa hattua, että yleensä italialaisissa filmeissä ei tommosia näy kyllä, että niin kuin, siis hyvin tehty, oikein hyvin tehty, että, mutta niin kuin, harmi vaan, että tämä filmi on kohtalaisen tylsä. Onhan tässä niin kuin, tyypillisen hönyä italialaista näyttelyä ja kaikkea typeriä kohtauksia, mutta niin kuin se, että pointti on se, että Olen nähnyt parempiakin, ja siis ehdottomasti tämmöiset leffat pitäisi antaa Bruno Mattein ohjaamassa, koska siis mies, joka on tehnyt Robovaria ja Terminator 2, eli Shocking Darkin, niin
Se olisi varmasti hoitanut tästä kyllä paljon enemmän kalkkunarvoja. Muutama hauska kohtaus tässä on, mutta niin kuin, ei nyt mikään kalkkunasuosikki kyllä tästä voi sanoa, että joo. Mutta ehdottomasti alan ystäville tämä on tutustumisen arvoinen leffa. En tiedä, onko tätä julkaistu missään virallisesti DVD:nä tai Blu-rayna. Saattaa olla, että bootlegi tässä on, mutta niin kuin jälleen kerran, jos tekstityksiä kaipaa, niin tämä hirviö syvyydestä on ainoa tapa, siis tämä VHS, miten sä voit sen ymmärrettävällä kielellä itsellesi katsoa, semmoinen hirviö syvyydestä. Ja sitten meillä oli tietysti, kaikkihan tämän tietävät, Leviathan kuoleman laiva. Ai pirulauta sentään, tää on hieno. Peter Weller näyttelee tässä tämmöstä kaivosyhtiön, siellä on semmoinen joku kaivosoperaatio meren pohjassa, sitten ne löytää sitten venäläisen aluksen sieltä, joka on uponnut, ja sitten tietysti yksi näistä äijistä huomaa, että siellä on vodkapullo, ja se ottaa sen messiin sieltä hylystä. Mutta käykin niin, että venäläiset olivat merellä tehneet geneettisiä kokeita ja pistäneet miehisten vodkaan. Totta kai, kaikki venäläiset juovat vodkaa, ne juovat sitä aina kyselemättä mitään. Niin oli pistänyt semmoista jotain geenitestiä, ja kun sä juot sitä vodkaa, niin susta muuttuu semmoinen hirveä monsteri. Joo, tässä takakannessa näkyy heti se, että mutaatio on tuolla niin kuin, on todella kutsuvasti. Ja täytyy sanoa, että siis tää on kyllä niin kuin mun mielestä varmasti se Abyssistä se seuraavaksi paras leffa. Tää on oikeasti tosi hyvä filmi. Tämä on hyvin tehty, tämä on isolla budjetilla tehty, tässä on hyvät näyttelijät, tässä on hienot Stan Winstonin erikoistehosteet, ja siis tämä on kaikista ehkä eniten, siis Abyssin mukaan lukien, tämä on eniten ehkä semmoinen niin kuin alienin tapainen elokuva, eli siis huomaa, tässä on sama elementti, mennään toiseen alukseen, otetaan sieltä jotain, joka muuttaa sinusta hirviön, tai niin kuin päästää hirviön valloilleen. Joo, ja siis tää tuli silloin kiluna, tää tuli vähän niinku se tappavaa terroria, mikä mä taannoin esittelin, niin tää oli just toinen niistä, mikä tuli aina vuokrattua, jos ei mitään muuta löydy, niin oi, pitäisikö katsoa Leviathani taas, kun se on niin sika hyvä. Ja tämähän tosiaan Nordisk-filmin VHS-julkaisu on leikkaamaton kyllä, mikä on sekin vähän ihme, koska tässä on aika gruusomeja tehosteita kyllä, ja niin kuin semmoinen kauhumeininki kyllä tässä, että se olisi kyllä voinut kuvitella, että se olisi valtion elokuvatarkastamo vuonna 1989 puuttunut tähän tämmöiseen rötöstelyyn, mutta ei, ihme kyllä, ei puuttunut, vaan tämä on ihan täyttä kuranttia tavaraa kyllä, että niin kuin Leviathan, kuoleman laiva, se kannattaa katsoa. Tämä oli ohjannut toi George P. Kosmatos, eli George Pan Kosmatos, mikä paremmin tunnetaan Rambo 2 ja Cobra-ohjaajana. Ui, katoitteko mun ton Cobra-arvostelun? Vähän aika sitten pistin Cinemadomen tienolta, niin se oli hyvä. Eli siis veteraaniohjaaja, ja itse asiassa toi, tässä näyttelee myös Richard Crenna, mikä on tietysti paremmin tunnettu Rambosta, Eversti Luutnantti, no. Voi olla, että sanon väärin hänen armonsa, mutta oli Eversti luutnantti Trautmanilla. Sanotaan nyt Eversti luutnantti, siellä varmaan Rauli korjaa. Se oli kenraali jotain semmoista paskaa. No anyway, Trautman on Ramposta ja he ovat epäilemättä tavanneet siellä sitten Rambo 2 kuvauspaikalla. Ja sitten varmaan siitä se muistaa, että ei vitsi, toi jätkä voisi olla kova myös Leviathanista. Ja niinhän se onkin. Se on se semmoinen, se on niinku tämän leffan Bishoppi, eli siis tämä kylmä tiedemies, mikä haluaa sitten kuitenkin tutkia tätä monsteria ja haluaa uhrata koko miehistön sen takia, että monsteri ei pääsisi niin kuin maan pinnalle. Ja tässä on ehkä paras loppuhuipennus, missä, mihin liittyy Peter Wellerin nyrkki ja Meg Fosterin kasvot. Että, niin kuin, yleensä naisia ei lyödä filmissä, mutta tässä semmoinen napakka pusu poskeen tulee kyllä. Hieno filmi, erittäin hieno filmi, erittäin iso suositus kyllä niin kuin kaikille, jotka eivät ole nähneet, tai jos on kauan siitä, kun olette nähneet, niin kannattaa se kyllä uudestaan katsoa. Ilman muuta. Sitten, kattokaa, supersäkki. Tässä on tämmönen erilainen supersäkki, eli siis mulla on supersäkissä itse supersäkki. Oi, kun on hieno, ai saakeli. Mä sanon sen tuolta Mad Matsin porukolta, Riitta ja Juke lahjotti tänne ohjelmaan tämmöiseen supersäkin, tää on Riitan tekemä. Ja
Ai vitsi, kuinka hieno. Hei, kiitos. Kiitoksia sinne oikeasti. Arkkitehdin kadulle isoja kiitoksia. Tää on niinku aivan mahtava rekvisiitta tässä ohjelmassa. Ja tullaan kyllä näkemään monta kertaa. Ja mitä? Täällä on Jukelta ja Riitalta jotain lahjoja. Oi, purppuravyöhyke. Mulla kyllä tää oli jo, mutta niinku, oi, kyllä on, kyllä nyt kelpaa. Tämähän liittyy kyllä muuten tähän aiheeseenkin. Ai Samperi, Gene Hackman ja Denzel Washington on muuten helvetin hyvä leffa kyllä. Että siis olen useasti katsellut sen Blu-rayn kyllä, että siinä on aivan mahtava Basil Boledoriksin musiikki ja erittäin tiukka Tony Scottin ohjaus. Mä oon varmaan joskus aikaisemmin unboxannut ja hehkuttanut samoja asioita, mutta ihan siis mä vittu puhun niin kuin täysin totta, kun mä sanon, että se on vitun hyvä leffa, kannattaa katsoa. Ai saakeli! Uno Turhapuro menettää muistensa. Just mä pistin tonne hyllyyn Uno Turhapuro ja tuolta, kun mä oon käynyt noita kellarilaatikkoja läpi, niin mä en ole ihan varma, oliko tätä Uno Turhapuro menettää muistensa. No voi vitsi, tämähän on tunnetusti, mä oon tämmönen Uno-hullu kyllä, niin kyllä nyt toi Uno Turhapuro pitää muuten kaapata, jos sitä muuten ei välttämättä ehkä oo, en tiedä. Ja sitten mulla Mel Brooksin mieletön maailman historia. Mistä te olette nämä filmit saaneet? Miksi teillä oli näitä? Oliko nämä teidän hyllystä? Mä en muuten tiedä, oliks mulla tätä muuten. Mulla on monta Mel Brooksin filmiä, mutta mä en ole ihan varma, oliko mulla tätä. Oi vitsi, jos ei ole, niin kyllä nyt osu kyllä niin kuin tosiaan, osu ja upposi kyllä oikeaan osoitteeseen tämä. Mä muistan, siinä oli se hauska Avaruusseikkailu 2009 parodia oli siinä niistä apina-ihmisistä, mutta niin kuin en mitään muuta muista. Sitten vielä yksi oli tässä. Oi, tää on niin kuin arvokamaa, pelastakaa sotamies Ryan, niin kuin myyntikasetti. Tää on niin kuin niin haluttua tavaraa, että niin kuin joka kirppiksellä varmasti löytyy monta kappaletta tätä, koska tää on varmaan niin kuin ehkä Titanicin ohella varmaan yksi Suomen myydyimmistä VHS, että tää kyllä tuli tarpeeseen. Itse asiassa mulla ei ole kyllä edes Blu-rayna sotamies Ryanista. Niin kuin, se on hienosti teknisesti tehty, mutta jotenkin se Spielbergin semmonen niin kuin ylitsevuotava mentalismi, tai siis ei mentalismi, vaan sentimentalismi, se tekee tästä mulle niin kuin mä en niinku, siis mä voin katsoa sitä niinku sellainen korkean jännitysfilminä, tiedätkö, mutta se draama on jotenkin niin lapsellista ja sellaista, että niinku, se ei, tai mun mielestä missään nimessä ole kyllä mitään maailman historian parhaita sotafilmejä. Mutta niinku D-Day on varmasti vieläkin paras kohtaus, mitä on D-Daystä kuvattu, niin on tossa filmissä ja se on kyllä jo jotain sanottu se. Mutta mennäänpä sitten siihen oikeaan supersäkkifilmiin, eli Supersäkki. Mutta mitäpä täällä Supersäkissä voisi olla? Täällä on ehkä joku, no kuinka ollakaan, uhkasyvyydestä. Elikkä Gerit Filmi Oy:n, Gerit Oy, Espoo 63. Sieltä tullut tämmönen 60-luvun monsterifilmi. Eli tää oli joku, mikä helvetti? Destination Inner Space oli tämän alkuperäinen nimi. Eli semmonen leffa nyt on löytynyt. Ja siis tää on ihan alkuperäinen tämmönen 50-60-luvun tämmönen niinku tosi campmäinen niinku kumipuku monsteri. Eli monsteri on tukikohdassa veden alla. Ja siellä se tekee kaikkea tuhoa. Tässähän lukee takakannessa näin. Tiedemiehet ovat tutkimassa meren syvyyksiä vedenalaisella tutkimusasemalla, kun tutka löytää pohjasta epäilyttävän esineen. Tutkan näyttö on jotain omituista, ennennäkemätöntä. Kun sukeltajat lähtevät tutkimaan esinettä, jonkinlaista sukellusvedettä he huomaavat sen miehittämättömäksi. Esineen sisältä löytyy salaperäinen kapseli, jonka he ottavat mukaansa tutkimusasemalle. Kun kapseli on laboratoriossa tutkittavana, huomataan, että se alkaa kasvaa ja tuottaa kaasua. Eli se monsteri ilmeisesti piereskelee. Joo, varmaankin. No, tässä oli vähän tämmönen sammakkopuku monsteri, ison kokoinen sammakko, mikä riehuu sitten siellä. Ja kuten huomasitte tuosta takakannen synopsista, tämähän on ihan alien juoni. Ja tää on oikeasti 60-luvulta, voi olla ehkä jopa 50-luvulla, mä en ulkoa muista sitä vuosilukua, mutta tässä te näette linkin tuossa jossain yläkulmassa, että pääsette sieltä suoraan Videospacein katsomaan sitten niin kuin tätäkin videota sieltä tutkailemaan sen lisätietoja. Ja hei, tästä on helvetin kauan, kun mä oon nähnyt tämän, sori, mutta
tää oli mun mielestä helvetin hauska tämmönen creature feature. Ihan ehdottomasti kyllä niinku ui arvonen leffa kyllä, jos minulta kysytään. Ja siis niinku oikeesti harvinainen kasetti, mutta ei välttämättä kyllä niinku kauhean haluttu, että oon mä nähnyt muutaman kerran myynnissä, mutta hinnat ei nyt mitään päätä ole huimaannut. Eli ehdottomasti, jos tää tulee vastaan, niin tää kannattaa korjata talteen, koska aika vähän loppujen lopuksi tämän tyylistä matskua Suomessa videolla aikanaan julkaistiin. Ihan vaan sen takia jo, että tää oli vähän niinku aikansa elänyttä jo siihen aikaan, 80-luvulla. Että en mä usko, että näille suurta kysyntää Suomessa varsinkaan oli. Mutta niin kun meille tämmöisille kulttileffojen nostalgiaharrastajille, niin nää on aivan ehdoton aarreaitta kyllä tällä teet leffat. Joo. Ja täällä on Geritin kasetti löytyy ja mistäs maasta tää oli? Japanin nauha. Semmonen vika tässä muistaakseni oli tässä Japanin nauhassa, että se oli ilmeisesti mennyt joskus poikki ja se on korjattu keskeltä. Se oli ihan lopussa oikeastaan se vika, niin kuin, että näin, että tää ei missään nimessä ole kyllä mikään minttikuntoinen kappale. Mutta kuitenkin pystyy helposti katsoa ja on ehdottomasti filmi, joka kannattaa katsoa, jos vähänkään tämmötteet kiehtoo, tämmötteet jutut, science fiction seikkailut ja tämmöiset vanhanaikaiset tieteiselokuvat, kyllä. Siinä on Uhka syvyydestä, Pirulauta sentään. Ehdottomasti mahtavia leffoja. Ja hei, nyt seuraavaksi sitten joulufilmejä tulossa, joulutapahtumia tällä kanavalla, joten pysykää kanavalla ja tilatkaa kanava. Ja käydään vielä ihan lopuksi nopeasti katsomaan, onko mulla jotain katsojapalautetta. Selvä! VHS-mies kysyy, vieläkö tehosten Mattia tulee? Eli siis tää on ohjelma, mikä on tuolla Trash-videokanavalla, missä Matti, eli Mad Max, esittelee tehosteita, mitä se on meidän noihin Trash-videofilmeihin tehnyt. No, en mä tiedä, voi olla, että tulee, mutta mehän ei olla kyllä Trash-videoa kuvattu vähän aikaa, että siihen on erinäisiä syitä, mutta niin kun ehkä sitten, jos on taas jotain niin kun, tiedätkö, tehosteita, mitä on esiteltävissä, niin tulee kyllä sitten, mutta niin kun, ei nyt näillä näkymin kyllä vähän aikaan ainakaan. Joo. Ja sitten mennään alemmas tästä The Irishman. Ootteko kattonut Irishman-arvostelu? Ootteko kattonut jo Irishman Netflixistä? Kannattaa jumalata katsoa ainakin perhana. Olipa leffalla pituutta, sanoo kuristaja. Kotona kun katselin tämän, sain kuluttua tähän yli 5 tuntia taukoineen. No, meillä se kyllä meni elokuvateatterissa siinä 3,5 tunnissa. En mä tiedä, miten sä 5 tuntia saat taukoa. Niin siinä on käytävä kyllä niin kuin aika monella ruokatunnilla ja röökitauulla kyllä sitten. Mutta niin kuin, toivottavasti tykkäsit leffasta. Antti Ikonen sanoo, heräs mielenkiinto kyllä tähän leffaan. En ole oikeastaan ennen kuullut otsploitaatio-leffoista. Joo, siis otsploitaatio, siis moni ei ole kuullut termiä otsploitaatio, mutta mä veikkaan, että suurin osa on nähnyt elämässään ainakin yhden otsploitaatio-elokuvan. Esimerkiksi Mad Max voidaan laskea otsploitaatioksi. Mad Max 2 voidaan laskea otsploitaatioksi. Kalkkunan metsästys voidaan laskea jo otsploitaatioksi. Ja siis muutenkin, niin kuin, ainakin siis tosi paljon Suomessa tuotiin otsploitaatioleffoja Suomenkin videomarkkinoilla, mutta niitä ei yleensä mitenkään niin kuin sellainen boostattu, että niin kuin, nämä on otsploitaatiofilmejä niin poispäin. Että, niin kuin, moni on varmaan voinut nähdä niitä ja luullut, että ne on amerikkalaisia filmejä. Joo, sitten mennään Videosäkki 8, Alien Monsterit maan päällä. Oli sen verran hyvä suositus Terron Vithinin leffasta, että katsoin sen Amazon Primeista. Ehkä uskaltaudun vielä sen kakkososankin katsomaan. No, Toni Järven sivu. Mitä pidit Terron Vithin elokuvasta? Kirjoitapa kommentti minulle. Kova pätkä. Tero Kesseli kommentoi Cobra-arvostelu. Lapsena vähän kuumotti se nihilistinen pahiskultti. Ne on kyllä creepy ja motherfuckersia kyllä. Se huhuttu kuulema olevassa oleva 2 tunnin warprickut olisi tästä ihan kiva joskus nähdä. Mikä tiemme valoittaa lisää tuota jengiä sun muuta. Ei pidä myöskään unohtaa, että tämä elokuva opetti, että pizzaa on kätevä leikata saksilla. Sepä se, nimittäin niin kun, siis Cobrasta alun perin sen pituus oli 2 tuntia, mutta viime hetkellä se päätettiin lyhentää siihen 84 minuuttiin. Sen takia, että tämä Cobra meni kilpailemaan Top Gunin kanssa, ja ne halusi lyhentää sitä sen verran, että päivässä voidaan esittää yksi näytös enemmän Cobraa. Mä en tiedä,
auttoiko tästä mitään, oliko tästä taloudellisesti mitään hyötyä, mutta niin kuin näin tapahtui. Ja sen jälkeen sitten, siis kukaan ei ole, sitä ei ikinä julkaistu missään tätä Workprint-versio. Siitä on se televisioversio, mikä on vähän pidempi. Ja mä en tiedä, oliko siinä niin kuin Shriek Showlta tuli se Blu-ray. Mä en tiedä, onko siinä niin kuin näitä poistettuja kohtauksia. Mutta niin kuin, mä vähän veikkaan, että me ei tulla ikinä näkemään tätä Workprinttiä tai sitä niin kuin Director's Cuttia. Missä sitten niin kuin toinen kaveri, mä en muista kuka sen sanoi, mutta niin kuin tiesi korjata mua siinä, kun mä valitin Cobra-arvostelusta, että sitä Skyline-biisiä ei soi niin kuin itse leffassa. Mutta ilmeisesti se on soi siinä Workprint-versiossa, siinä kohtaus, missä Stallone fiilistelee kämppäänsä parvekkeesta jotain, ja sitten sinne varmaan niin kuin tämmönen montaasityylinen kohtaus, ja siinä se olisi Kailan. Ei vittu, mä niin haluaisin nähdä kyllä tämän satanan Workprintin, mutta niin kuin, se ei varmaan tule ikinä onnistuun kuulla. Ei tule onnistumaan. Yksi vielä. Hans Stenroos kehuu. Tosi hyviä nämä videosäkkivideot. No yes. Ai, mukavaa kuulla. Mutta en tiedä, olenko ainoa, mutta jotenkin musta ääntä saisi olemaan. Selvä, pistetään ääntä enemmän. Tässä filmissä tuskin on äänestä pulaa sitten. Mä pystyn kyllä ruuvaan sitä kovemmalle. Parissa videossa huomasin, että kun katselin näitä läppäreitä ihan läppärin omien kaiuttimen kautta, niin puhetuppaa olen alkaa hiljaa. Okei, mä en ole ajatellut tätä asiaa, että jollain on läppärissä, ei ole välttämättä niin hyviä kaiuttimia, niin ei sitä varmaan sitten kuulu niin hyvin sitten. No otetaanko vielä yksi? Otetaan nyt vielä yksi sitten. Joo. Paskahanska kehuu. Joku muuten haukku Lötköjen hyötä tuossa aikaisemmin. Mutta Lötköjen on kyllä mahtava filmi. Joskus tuli telkkarista yöaikaa, jes. Ja nimi herätti hilpeyttä ja pakkohan se oli katsoa. Vedinlaiset möttiäiset on hyvä aihe. No oliko hyvä aihe? Tykkäsittekö te siitä? Joo. Mutta joo, tämmösiä oli tällä kertaa sitten. Ja tosiaan niin, muistakaa, että joulu lähestyy ja sen kunniaksi täällä kanavalla on paljon spesiaalia sitten, että kannattaa tulla katsomaan. Ja tosiaan heittäkää kommentteja, heitäkää mielipiteitä, mitä tykkäätte uudesta studiosta. Tämä on vielä vähän kesken, mutta niin kuin heittäkää kommentteja kuitenkin. Että näillä mennään eteenpäin ja niin kuin ihan kaikkea toiveita saa pyytää, että mitä kanavalla haluaisitte nähdä. Ja muutenkin saa pistää toiveita liittyen Videospace siihen saittiin, että niin kuin puuttuuko sieltä sun mielestä jotain toimintoja, ootte se tutustunut siihen ja muutenkin niin kuin kaiken näköistä höpinää kyllä saa. Ja onhan siellä hyvin tullutkin kyllä kommentteja. Niistä minä tykkään kyllä sitten. Mutta jos tykkäsit tästä ohjelmasta, niin laitahan kuule peukku tohon alle ja pistähän muuten kanavalle myös tykkäys, jos ei semmoista vielä ole, koska niin kuin ne on aina hyviä ja tärkeitä sitten tämän näkyvyyden kannalta siellä YouTubessa. Mutta iso kiitos sinulle, joka olet siellä ruudun toisella puolella. Kiitos siitä jo pelkästään siinä, että olet katsonut tätä videoa niin kuin edes jonkun verran, niin se on jo niin kuin, se on jo iso supportti meikäläiselle kyllä, että niin kuin. Näillä mennään eteenpäin ja ensi vuosi on tulossa ja on muuten kovia aiheita on kyllä tulossa, että niin kuin ei ihan äkkiä kyllä lopu, että tätä voidaan jatkaa vaikka. Kunnes helvetti jäähtyy, ja sehän ei jäähdy ikinä. Ei varmastikaan. Jes, mutta joo, joulumeininkiin sitten. Nähdään se silloin. Jes, moro!